No niin, nyt ollaan menossa Vantaalle sinne hotarisyömiskisoihin. Olen sitten itse asiassa 2 päivää valmistautunut, niin eilen oli perjantai. En jaksanut tehdä mitään vesitankkausta. Ei vaan niinku, ei jaksanut. Sen verran, että tänään en ole syönyt mitään. Juonut olen ihan vähän. Ja oikeesti ei tee edes nälkä. Ja ei oikeesti ole kauhean jalonkaan. Ehkä ei olisi pitänyt eilen illalla syötä. Mä kävin salilla ja tekin kovat treenit ja treenien jälkeen on pakko kuitenkin syötä. Niin se ehkä saat olla, että ei olisi pitänyt syötä. Tänään niin kuin, on nälkä tällä hetkellä, mutta ei ole mitään semmoista, että no, niin kuin ehkä kuuluisi olla. Täällä hiukan niin kuin, sata vettä. Mä en tiedä, onko se kisat jossain ulkona tai sisällä. Toivottavasti sisällä, että hamperit jo, hotarit ei kastuisi. Mutta katsotaan, mitä menee. Joo. Juokset tästä mun takaa sitten, niin... Millä, kun... Mä oon täällä nyt vähän. Niin. Pistä siihen vaan. Kyllä mä näen, kun painat. Paina ja juokse. Miko voi yrittää painaa paremmin tuolta. Joo. Mä annan noin kamerasta juokse. Kumman puolelta? Startti on siellä. Pahoittelut tästä pienestä viiveestä. Mitäs joku lähtee? Kiitos. Joo. Elikkä painetaan ja 9:stä lähtee. Joo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Syö! No niin, hopi hopi pojat. Nyt antaa mennä vaan. Vähän aplodeja sieltä annetaan, että pojat jaksaa. Hyvä, hienoa. Just näin pitää mukana olla. Siellä menee jo vaikka kuinka monta on syöty. Tää ei ole mitään kauhean kaunista katseltavaa, mutta miettikää tota määrää, mitä noi kundit vetää. Tätä en suosittele sitten kenenkään kotona ihan lähtee noin kylmiltään, että tässä on harjoitusta takana jokaisella kundilla. Tässä on erilaista, tai oikeastaan jokainen heistä kastelee tuon sämpylän ja syö nakin sitten erikseen. Se tietysti auttaa toi sämpylän kasteleminen. On helpompi se sitten mieleskellä, mutta tuo vesi sitten tietysti taas vie sitä kapasiteettia sieltä vattasta. Paljon meillä on mennyt aikaa? Voisiko joku, voiko sä painaa sitä, että se siitä vaan noin, niin tuliko se siihen? No voi. 1,55 mennyt, joo. Ja aikaahan tosiaan oli 10 minuuttia, niin tässä on vielä. Siellä on kunnarilla jo kohta ja onkin yksi lautanen syöty. Jannella on melkein yksi lautanen syöty. IMS-loksilla melkein. Nikitilläkö se on jo mennyt vai? Tai Nikiti aloittaa ehkä vähän hitaammin ja sitten vetää lopussa. Ei tiedä. Tää on. Jokaisella on oma tyylinsä.
No niin, kannustetaan taas vähän, kun näyttää, että aika hitaasti vetävät. No ei ne kyllä juttele, että aika on hiljasta poikkaa. Niin. Jannellahan on tosiaan taustaa tästä kilpasyömisestä muutama vuosi. Hän innostui tuosta Pynnösen Jessestä. Ja on nyt sitten viikoittain melkein, että kesällä piti vähän taukoa, mutta melkein viikoittain tekee tonne Janne VS Food-sivuilleensa sitten kontenttia syömisestä. Sitten meillä on Mikael, joka on JMS Vlogs, hänen nettisivut tai YouTube-sivut anteeksi. Ja hän on myös harjoittanut tätä jo muutamia vuosia. Tekee myös paljon kaikkea muuta siellä, että hänellä on myös sitten muilla, tai jokaisella näistä on niin kuin muissakin medioissa juttuunsa, mutta tämä YouTube on heillä varmaan se pääasiallisin. Sitten Niko. Niko on syönyt kanssa, mutta vähän vähemmän kuin Janne, koska hän sitten taas innostui näistä Jannen syömisistä ja heistä sitten tulikin ihan tosi hyvät ystävät keskenään. Ja ovat muitakin haasteita tehneet yhdessä. Ja Niko on tosiaan tullut huikeeta vauhtia tuossa syömishommassa, että hänelle on kapasiteettia tullut lisää ja on kyllä huikea syöjä. Sitten meillä on Gunnar, joka tosiaan onneksi tuli meille tänne, koska kaksi tyyppiä joutui perumaan. Toinen oli tässä meidän epidemiassa ja toista en tiedä edes miksi, mutta kuitenkin. Niin saatiin sitten Gunnar tänne meidän vahvistukseksi. Ja hänhän on syönyt jo monia vuosia ja harrastaa myös sitä voimailuja, että nyt en muista mikä kissa se oli, mutta tuli toiseksi sitten virolaisen miehen kanssa siinä voimakisoissa, että kapasiteettia riittää, joskus parhaimmillaan on ollut 6 litraa. Ja nyt tosiaan 2 päivää kerkesi tässä vaan harjoitteleen, että ei ole ihan niin tässä, mutta näyttää hyvin menemään joka tapauksessa. Annetaan taas vähän vauhtia pojille, annetaan aplodeja. Kuka ei kato? Jälkkäriksi on onitseja. Joo, jälkkäriksi on onitseja. Janne näyttää veukkua siellä. Älä tukee. Meillä on noi pihaadat vielä leikkaa. 6 minuuttia mennyt. Eli 4 minuuttia aikaa. Siinä on vielä paljon aikaa. Tunkekaa. Jaksaa. Tässä on myös sit sellainen, että tässä tulee se makuväsymys. Että kun samaa syö koko aika, niin sitten se rupeaa jo se maku tökkiin. Eli vaikka mahtuisi mahaan, niin se maku on jo niin hirvittävää, että meinaa puklata. Hyvä Janne, sä johdat. Tässähän on kyllä siis puklausmahdollisuus. Janne taitaa johtaa. Nyt en osaa sanoa, kuka johtaa. Se taas ollaan Nikitin kanssa aika samoissa, niin on kyllä aina tää. Mutta ei ole kyllä huonosti toi kimputaskaan tuolla kunu. Et hyvinhän silläkin on 2 täyttä lautasta. Mikro tulee kans ihan hyvin siinä perässä. Tsemppiä vaan pojat. Jaksaa. Ääntä kohden. Kyllä se alkaa hidastua jo tässä loppuvaiheessa. Siellä vähän vatsalaukkua. Tunge. Pönkitetään. Tunge. Hyvä Niko. Kyllä.
Nyt vaan. Paljon meillä on aikaa vielä, näkyykö? No niin, se on vähän se heijastaa, että mä en näe, mutta siinä ensimmäinen pöytä voisi ottaa vastuun, että rupeaa huutaa sitten, kun 10 sekuntia on jäljellä, niin yhdytään sitten siihen mukaan. Ja tosiaan lopussa saa tunkea suuhunsa niin paljon kuin mahtuu, eli se suun ei tarvi olla tyhjä. Siellä Nikidillä lähtee tokavimppa lautanen. Jannella menee jo tokavimppa lautanen. Kunulla on muutama enempi. Ja GMS Lopsilla kans hiukan enempi. Ei oksenneta. Tsemppaa, tsemppaa. Ei lähelläkään. Ei lähelläkään huutaa Janne. Älä nyt. Minuutti vielä. Minuutti, viimeinen minuutti alkoi. Nyt pojat tsemppiä. Mikollakin meinaa tulla. Vielä tunkekaa, tunkekaa. Vielä pystyy. Tsemppiä, tsemppiä pojat. Tiimistä viedään. Tunget niin paljon suuhun. Pystyt. Jaksaa, jaksaa, Niko. Kunu. Hiemas Loks, Janne, puoli minuuttia aikaa. Nyt nopeeta, nopeeta, nopeeta. Jaksaa, jaksaa. Suun täyteen. Kunnu, kunnu, kunnu. Hienosti menee, hienosti menee. Nyt suu täyteen. Oi, oi, oi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aika! Hyvä! Hieno suoritus! Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän. Seitsemän jäi. Tai oikeastaan 8, koska tossa on syöty vaan nakki. Sori. Nousetko pois siitä johdonpaikasta? Kiitti. Sitten... Onks tää sun lautanen? Juu. Elikkä 6, 7, 8. Paljon mä sanoin? 9. Ah, 9. Ja Kunulla jäi vähän enemmän. Joo. Ja Miklulla kanssa. Meillä taitaa olla voittaja. Kilpailu lisää. Janne versus Kuun. Hyvä raka... Siis hän on mun aviomies. Hyvä tarkennus. Ei mene sitä voiton takia. Mitäkään tulee rakkauksilla. Joo. Mut hei, nyt meillä on täällä sitten Janneja, jotka on arvannut tai veikannut Jannea. Niin saataisko me vaikka tytöt sieltä? Sitten Kunnar, sulla oli eka hodarikisa ja miltä se nyt vaikutti? Menikö sillä lailla kun ajattelit? Joo, ajattelin, että olen toiseksi viimeinen. No niin, hyvä. Mutta miltä se niinku muuten, että kun tää nyt, sä et vissiin ennen hodareita syönyt vai ootko? Joo, niin miten, oliko kuivaa tai mikä oli, niinku, saiko niitä sillä lailla helposti tai meinaatko tulla ensi vuonna uudestaan? No sen näkee ensi vuonna. Ei vaan riittänyt kapasiteetti. Alku meni ihan hyvin niin kuin mä ajattelinkin, mutta kun ei vaan mahtu määrällisesti, ei ole treenannut. No se sulla oli jo, koska sulla oli niin, mutta hei, tosi hienoa, että sä tulit ja kiitos siitä. Hyvä. No niin, ja nyt kun on nämä saatu nämä kisat No niin, kisat käyty. 3-4 osallistujaa oli, mä olin siinä kolmas. Kolmas sija tai sitten toiseksi viimeinen. No, ota miten haluat. Niin, tällä hetkellä tuntui siltä, että ei ikinä enää. Tää tuntuu tosi kamalalta. Niinku, olo on, niinku mä tiesin etukäteen, että sit tulee tosi huono olo. Hikoille.
maha aivan täynnä, semmonen uima, kaikki jutut. Kisa alkas aika hyvin. Mä tiesin, että mulla on kapasiteetti paljon pienempi kuin toisin, niin mulla piti säästää hiukan ehkä vettä. Et jos olis semmonen huippu hyvä kapasiteetti, niin olis vaan vettä ja vettä. Mutta ei nyt. Nyt mä otin vettä, mut kastelin. Ei niin paljon kuin tarpeeksi, mut siitä huolimatta mun mielestä alussa mä olin siinä, melkein voisin sanoa, että mun mielestä mä johtaisinkin alussa ehkä. Niin ainakin siltä tuntus itsellä. Mutta sit kun kapasiteetti tulee täyteen, niin sitten alussa hitastuu tahti ja hetken päästä ei vaan mahtu enää. Ja sit ruppa tulemaan ulos. Tai niinku, ei mun ihan ulos tule. Tai no saatta tulla, mut kisan jälkeen mä yritin pistää sormet kurkku, mut ei vaan tullut ulos. Se helpottaisi tosi paljon, jos sais oksennet ulos kaikki. Että pelasta siltä, sanotaan näin, että ei tulisi yhtä niin huono olo. Tai se huono olo ei jatkuisi niin pitkä. Mutta nyt täytyy vaan kärsiä. Hienot kisat olit siltä järjestetty ja oli siellä itse asiassa yleisökin. Niin. Kiitos hienoista kisoista ja toivottavasti ei ikinä enää osallistu, mutta jotenkin tiedän, että saattaa osallistua ehkä joskus. Mutta pistäkää kanavan tilaukseen ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Semmoinen.